Moro! Silloin kun meikäläinen oli nuori, niin työurat näytti kovasti toisenlaiselta kuin nyt. Menin suoraan ammattikoulusta 17-vuotiaana voikkaa paperitehtaalle töihin ja ei mulla ollut mielessä, että mitään muita urapolkuja voisi ikinä ollakaan. Mutta toisin kävi. Mä jatkoin sitten myöhemmin opintoja ja päädyin lopulta kokonaan toisenlaisiin tehtäviin. No, työelämän uskotaan muuttuvan tulevaisuudessa yhä pirstaleisemmaksi ja digitalisaatio mullistaa työmarkkinoita, uusia työn muotoja syntyy ja samalla vanhaa katoaa. Ja houkuttelevimmat työhaasteet saattaa löytyä kotimaan ulkopuolelta. Tämä työvoiman liikkuvuus Euroopan sisällä, niin se on lähes kaksinkertaistunut 10 vuodessa, mutta silti se on edelleen suhteellisen vähäistä. Tämän päivän nuoret tulee kuitenkin liikkumaan työntekijöinä minun sukupolveani aktiivisemmin. He on tottuneet liikkumaan Euroopassa jo opiskelijoina ja luoneet verkostoja, joissa ei sitten katsota passin perään. Ootko sinä valmis liikkumaan työn perässä Eurooppaan? Millaista osaamista ja asennetta tarvitaan tulevaisuuden työmarkkinoilla? No, muun muassa näistä kysymyksistä keskustellaan maanantaina 27.8. Helsingin yliopiston tiedekulmassa. Tulepa mukaan!